Terve! Aattelin, että tehdään tässä pikkusen. Pieni välähdys täältä tallista välillä, kun tuli ostettua tuommoinen työvalasin. Nämä oli tyrkkytarjouksessa tuossa Stockmannilla. Ja on tuossa toisella puolella, vanhalla puolella, missä toi nuhvi on, niin siellä on hito huonot valot. Totta kai, kun se on vaiheessa, niin ajattelin, että ostetaan tämmöinen siirreltävä. Siinä on kaksi tuommoista lediä, ledivalasinta 30 wattista ja sitten tuommoinen jatkettava, mikä teleskooppivarsi. Hinta oli se 39,90, niin ei ollut paha raha. Ajattelin, että ostetaan tuommoinen, kun se tuppaa tuo roikkavalokin ole semmoinen, että se aina häikkii silmiin. Että toisaalla sivussa ja sitten näin. Korvena niin perkeleesti, kun aikoinaan oli näitä 150-300 wattisia halogeenejä, niin ne oli ihan kamalia. Niin se oli oikein tulipalovaara, niin täytyy repiä toi auki ja kasata se. Ja husselle en ole tehnyt mitään. Se odottelee tuossa nyt inspiraatio. Uuden männän mä laitoin sinne silloin viimeksi ja nyt on aika napakat puristukset, vaikka sitä ei ole pyöritetty yhtään, niin aika hyvältä vaikuttaa. Ja sitten on katsellut tuohon sitä sylinterisarjaa, että tehdään sitten se 72-kuutioinen. Ne on kuitenkin suht edullisia ja aina mikä tässä nyt on, niin toi täytyy vielä vilkaista toi imukaula. Onko se samanlainen siinä 72:ssa? Kyllä se muuten on. Joo. Kyllä tää sopii siihen näköjään. Jee. Hieno homma. Se vaan näyttää, kun ei ole toi imukaulapa. No, mikä hittoma kuva. Nyt alkoi käsikin täriseen, kun se on aika pahalla paikalla. Joo, kyllä tää on samanlainen. Kyllä se sopii. Kyllä se sopii tää. Helppohan olisi tuosta napata irtikin, mutta että hittooko sitä, jos se vaan käynnistetään. Käytetään hetken aikaa ja otetaan pois. Aivan sama. Niin ei ollut oikein inspiraatio nyt tämän kanssa tuossa toimia, että se on ollut vähän muutakin puhasteltavaa ja sitten huvittanut itteeni, katsellut tuolta tubesta, niin siellä tuolta Kaakkois-Suomesta semmoinen, no, kaikki tietäväinen kiinasahaharrastaja, mitä nyt on katsellut sen niitä juttuja, niin. No, kaikkihan me tehdään omalla tyylillä ja omia laitteita pidetään ja hyvinä ja parhaina. Ja tälläin, niin. Mutta on siinä nauraa saanut, että. Kyllä se näköjään, niin kun siellä vaan riittävän tosissaan hööpöttää, niin kyllä joku aina uskookin näköjään. Ja siihen se perustuu kauppamiehillä, että kun saat psyykattua sopivasti, niin ihmiset ostaa. Se on niin ostos-TV-ideakin. Niin. No joo, olkoon se tällä. Mutta että kyllä tässä olisi niin kuin mullakin huollettavaa. Täytyisi toi 2-6 huoltaa. No sillä ei hirveästi sahattu. Alkaa nyt toi keli kuivuun ja rungon kuivuun täytyisi ottaa puita kaadella. Ja 200C täytyisi vaihtaa kaasutin. Tätä mä tuossa koekäyttelin ja säädinkin, mutta siellä on jotain häikkää. Se vähän kaasuttelee itsekseen ja mulla on nyt siihen 2 kaasutinta. Vaihdetaan toinen sinne paikoilleen. Toi on vahva saha.
Vahva saha. Niin. Eiköhän sillä noi pihapuut saa tosta noin pätkittyä. Uskoisin. Joo. Siinä on muuten vanha Dolmarin CC. Se on kans aika miehekäs laite. Kohan mä tätä muuta muistanut koskaan edes esitellä. Se on aikamoinen mörkö tää mun kaveri. Isän vanha sahaaja. Ja se vaari oli lopettanut tällä sahailuja. Ei ollut oikein pelannut, niin otin sitä vähän auki ja katsoin. Siellä oli pikku moka käynyt, siellä oli. Olikohan siellä tiiviste vai imukaula väärinpäin, siellä oli impulssikanava tukossa. Sehän ei sitten pelannut. Että aika pienellä sen sai toimia. Se on ihan sahauskunnossa, että. Hieno laite, ja kyllä nostaa hattua, ketkä näitä tämänkin kanssa on tuolla mettässä rehanneet, niin ei ole helpolla saaneet leipäänsä. Painava se on, kuin köyhän vekseli. Mutta. Hieno laite. Käy ihan kuin moottoripyörä. En tiedä paljonko on kuutioita, kai siinä joku 80 voisi olla ehkä kuutiot. En muista, kai sekin on joskus tullut katsottua. Mutta tosiaan, tosta pitäisi tilhet huoltaa. Ja sitten ne olisi siinä valmiina. Ja siivotakin täytyisi viedä täältä näitä. Roinaa pihalle. Tosta mä suunnittelin tämmönen Kiinan viulu, että jos se on ihan käyntikuntoinen käynnistihajalla ja mitä siitä on purettu, että josko laittaisi pirruttaa se vähän pöytää kiinni ja testaa sitä kauanko se ulvoo esimerkiksi vaikka öljy, siis ihan raakalla bensalla. Sitten tuli mieleen, että mitäs järkeä siinä. Muistan silloin, kun nämä latelat teki näitä ensimmäisen kauden juttuja, toisen kauden juttuja, kun ne moottoreita huudatti paskaksi siinä ja Opelin koneeseen hiekkaa ja kaikkea, kuinka se itseänsä kyrpi, että kakarat viittii tuhota moottoreita. Niin ajattelin, että antaa olla. Hittooko tuota? Että eiköhän se mene tuonne muiden sahojen joukkoon. Kai siitä joskus joku jotain pisteosaa voi jollekin laittaa. Aivan sama. Joo, mutta nyt pitäisi tosiaan toi lamppu kasailla. Sitten pääsisi katselemaan taas jalkapalloa. Että. Kyllä, jee. Mutta ei mulla tässä mitään sen tähteellisempää ole. Että. Ajattelin, että tehdään nyt välillä pikkujuttua sinne, ettei nyt kukaan pääse taputtaa isoja karvasia käsiä, että kuollut se on, kun ettei juttuja enää. Mutta, tämmönen tapaus tällä kertaa. Jos pirit, paina peukkua, jos et, älä paina. Silti näihin kuviin. Moikka!